Nyt on päivä, jossa tyypit hyppäävät katolta tuonne pusikkoon realistisesti. Täällä on myös Matlas. Mut nyt on testaa se ongelma, että mä en pääse sinne ylös. Miten nyt pääsen? Mä oon tästä sen nousemassa sua. Oikeesti. Tää on niin sairasta. Mitä sä teet, Elsku? Kauan tää video kestää? Ton verran. Okay. Tässä on nyt paljon tilauspuhelma. Mä en pääse sinne ylös. Mitä vittua sä teet? Siksi jytkänä tässä. Mä otan nyt telkku pääsee. Joo, mutta täällä on yleisö. Me ei kaivata tänne mitään rituaaleja tänne. Miksi et tätä pistä sitä videopaussille siksi aikaa, ettei loppu? Jatketaan videota. Et oo tosi. Elko pääs? Tänne päin, tuu. No niin, mutta ei meidän tarvi sinne kun... What the f... Joo, se kuvaa koko ajan. Hei, katsokaa, tässä ei mitään. Siinä on...